Toivotan sinulle hyvää tätä päivää ja käsittelen semmoista ihmeellistä sanaa kuin varjo, jota olen ihmetellyt esimerkiksi psalmissa 121 jakeessa 5. Hän on sinun varjelijasi, Herra on suojaava varjo sinun oikealla puolellasi. Ensin ajattelin, että se on vähän kevyesti sanottu, että hän on vain varjo oikealla puolellani, mutta todellisuushan on, että varjo muodostuu vain siitä, että auringon ja minun tai maan välissä on jokin oikea, todellinen, mistä varjo syntyy. Niinpä aloinkin miettiä enemmän, että mikä tämä todellinen sitten on. Siihenhän tulee ilmeisesti mukaan automaattisesti lähetyskäsky, jossa sanotaan, että minä olen teidän kanssanne, sinun kanssasi joka päivä, eli joka hetki maailman loppuun asti. Eli sehän voisi viitata tällöin suoraan Kristukseen. Itämaillahan nyt erikoisesti tietenkin kuumissa maissa ymmärretään eri tavalla varjon merkitys, jonnekka mennään suojaan. Niinpä se voisi meillekin kertoa siitä, että kuitenkin Jumala odottaa meitä suojaan. Moni kohta kertoo myöskin siitä, kuinka hän haluaa sulillansa meitä suojata tai koota niin kuin kana emo siipiensä suojaan. Eli meillä on kutsu hakeutua aamusta alkaen hänen suojaansa siihen johdatukseen, tai saatamme tuntea sen joskus kohtaloksikin, mitä päivä sitten tullessaan tuokin. Markuksen evankeliumissa puhutaan myöskin puusta, joka kasvaa, jonka oksien suojaan linnut tekevät pesänsä. Ja tätä käytetään Jumalan valtakunnan merkkinä, eli symbolina. Jumalan valtakunta on lepopaikka. Kun olemme löytäneet Kristuksessa taivaan valtakunnan, niin me saamme olla turvallisin mielin, että siellä olemme suojassa. Tuo päivä sitten tullessaan mitä tahansa. Olemme täällä sitten kuitenkin myöskin katoavaisuuden varjossa, ja siihenkin löytyy ihana kohta Jesajasta, jossa sanotaan, että jotka asuvat kuoleman varjon maassa, niille loistaa valkeus, Kristus valkeus. Hyvää tätä päivää sinulle.